Kas niin. Kärsivällisyys näissä puuhissa on tärkeää. Mitä helkkaria? Miten helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Aiotko mennä? Mä ainakin aion. Just niin mä meinaan. Nyt sisään, jäin sitten kiinni tänne. Terve! Joo, kiitos. Jaha. Kas niin. Otamme tästä. Oi saakeli! Siitä sai. Enpä enää koskaan oo sitten surriesamassa. Hieno homma. Hienolta näyttää. Liika kilon.